Omakotitalon raksamatka jatkuu laatta-asioissa. Käydään kurkkaamassa Pukkilan laattavalikoimaa. Eli missä vaiheessa omakotitalon sisustusta pitäisi ruveta miettimään niitä laattavalintoja? Uudiskohteessa melkeinpä siinä vaiheessa, kun tehdään viemäröintisuunnitelmaa, milloin pystytään sitten vähän vaikuttaa siihen, että tuleeko pitkä kaiva vai sen niin sanotusti vanhammalle lattiakaiva, koska nehän määrittää vähän sitä laattakokoa. Sillä pitkäkaivolla saadaan käytetty isoja laattoja, kun sitten taas vanhammallisen lattiakaivolla niin se on melkein se 10x10, mikä on isoin, mitä kaatojen puolesta voidaan käyttää. Ja sitten taas muita tiloja suunniteltaessa, niin melkein lähtisin siitä, että kun lähtee miettimään muita pintamateriaaleja sekä lattiamateriaaleja, niin siinä yhdessä, että saa ne toimii hyvin yhteen. Ja sitten joissain tuotteissahan meillä on tilausaika, eli joistain tuotteissa saattaa olla 3-6 viikkoa, että saadaan ne tänne näin. Mitkä kaikki asiat vaikuttaa lattialaatan valintaan? Tai itse asiassa seinälaatankin valintaan? Niin kuin äsken mainitsin, niin se viemäröinti. Se vaikuttaa tai melkein jopa kertoo sen koon, että mitä me voidaan käyttää. Sitten tila. Mistä tilasta on kyse, minkä mallista, että mitä sinne kannattaa lähteä miettimään, että toimiiko vaikka joku kuviollinen laatta sen kokoisessa lattiassa. Ja sitten oma maku. Se on ehkä se tärkein. Mitkä on tämän hetken trendit laattapuolella? Ehdottomasti betoni, marmori, puukuvio, kaikki erilaiset muodot ja sitten ylipäätänsä iso laattakoko. Eli paljon käytetään 60-60, 40-80, siitä jopa ylöspäin. Mutta sitten se vaatii sen pitkäkaivon tosiaan sinne lattiaan, mikäli lattialaattaa haluaa niin isona. Miten iso laattaa voi laittaa seinään? Periaatteessa minkä kokoista vaan, mutta pohjan pitäisi olla tosi tasainen. Samoin lattiassa isoa laattaa käyttäessä, pohja ihan tasainen ja isoa seinälaattaa käyttäessä, niin asennuksessa on sitten vaan vähän erilaiset metodit, että joudutaan vähän ehkä tukea, että pysyy siellä seinällä, kun niitä laitetaan. Mitä jos haluaa tehdä aika ajatonta, minkälaista? Se on melkeinpä, että neutraalit sävyt. Ne on sellaiset, mitkä pysyy sitten ajan myötä. Ja tällä hetkellä paljon käytetään sitä, että on valkoinen seinä ja harmaa tai jopa musta lattia. Eli mustavalkokontrasti on tällä hetkellä ehkä meidän suomalaisten käytetyin niin kuin värimaailma siellä kylpyhuoneessa. Kerro mulle vielä, mitä on neutraalit sävyt? Ehkä voisi sanoa kaikki maanläheiset sävyt. Eli ruskeistakin sellaiset niin kuin pehmeät maanläheiset murretut sävyt. Et sit jos lähdetään laittamaan kauhean niin kuin punaruskeata tai muuta, niin se on ehkä sitten taas enemmän, että se ei ole niin ajaton. Hei, teillä on suunnittelupalvelu, kerro siitä jotain. Joo, eli sen voi varata netistä tai sitten soittamalla, tai miksei kun täällä käy, niin voi kysästä. Ja sitten varataan henkilökohtainen suunnittelupalvelu ja siihen hyvin aikaa. Ja riippuen vähän millaista suunnittelua, onko kuinka iso projekti tulossa, niin asiakas voi laittaa etukäteen meille pohjapiirustukset ja vähän ajatuksia, että mitä on miettinyt, että mitä laitetaan mihinkin ja millaista tyylistä tykkää. Ja sitten on mahdollista saada noin 3D-kuvat, mikä sitten helpottaa sitä havainnointia. Varsinkin uudiskohteessa, jos on useita tiloja, niin sä pystyt havainnoimaan, kun tehdään sulle ne 3D-kuvat. Minkälaisiin sudenkuoppiin mä voin langeta tässä kohtaa, jos mä teen laattavalintoja? Ehkä tärkein on se, että oikein kohden laatta oikeaan tilaan. Eli se, että miten se laattajako toimii. Jos meillä on joku tietyn kokoinen tila ja sinne halutaan joko vaikka jotain muotolaattaa tai isoa laattaa, että kuinka monta niitä mahtuu loppujen lopuksi vierekkäin, että pääseekö se laatta siinä edukseen. Että jos näkee, että onpa hieno kuviolaatta, sitten sulla on se joku parin neljän alue ja jos siihen ei mahu kuin ehkä kaksi ehjää ja muuten rikkonaisia, niin sehän ei niin kuin valitettavasti pääse ihan niin edukseen siinä, kuin miltä se on ehkä näyttänyt myymälän jossain mallissa. Ja toinen on sitten se, että kylpyhuoneessa ettei ota liian liukasta lattiaa. Liukastumisen estoluokka on B-märkätiloissa, eli karhea. Miten sauma-aine tulisi valita? Lattiaan? No ehkä eniten käytetään sitä, että valitaan mahdollisimman lähelle oleva sävy tai sitten astetta tummempi. Mutta se nyt on ehkä kiinni siitä, että jos on vaikka kuviolaatta, että jos siihen valitaan vähän vaaleampi, se kuvio tulee enemmän esiin. Kun taas jos valitaan iso kalibroitu laatta, niin se yleensä kun laitetaan pienellä saumalla, niin halutaan myös siitä yhteneväinen, että ne saumat ei näy siellä. Niin silloin se samansävyinen tai ehkä vähän astetta tummempi toimii siinä tosi hyvin. Mitäs ladonnalla voidaan saada aikaiseksi? No, tiililadonta on ollut pitkään jo pinnalla ja tulee varmaan olemaan edelleen pitkään. Sitä käytetään paljon ja sitä tehdään niin suoramallisella kuin neliölaatalla. Eli siitä tulee ihan erinäköinen, jos aletaan vaikka 15x5 neliölaatalla tekemään sitä tiililadontaa versus 10x30. Ja sitten kalaruoto. Kalaruoto nyt puskee taas tuolta joukosta, että se on nyt taas nouseva juttu, kyllä. Eli meilläkin kun on uusimpia uutuusmallistokuvia meidän nettisivulla, niin kalaruotoa näkee tosi paljon niin lattiassa, seinässä, ihan melkein missä vaan.
Mikä on semmoinen erikoisin juttu, mihin sä oot törmännyt, että mihin laattaa on käytetty? Mulla ehkä nyt päällimmäisen tulee mieleen pari asiakasta, jotka on tehnyt tuolla puukuviolaatalla. Eli on tehty sängynpäätö makuuhuoneeseen, rajattu sillä, että on laatutettu sillä puukuviolla siihen sellainen alue. Ja sitten on tehty kylpyhuoneeseen tehty kans tuolla puukuviolla niin kun paneelikorkeuteen asti niin kun puukuvio sillä laatalla ja vaakasuuntaisesti, niin siitä tuli kans aika hieno. Että tossa vaan taivas on rajana, että periaatteessa laatoilla voi tehdä melkein minne vaan mitä vaan. Tässä kohtaa iskee aina valinnan vaikeus. Uskaltaisiko oikeasti räväyttää laattavalinnoissa? Pitää varmaan turvautua suunnittelupalvelun apuun. Ne 3D-kuvat kuulosti hyvältä idealta.